Siellä se on posessa. No hei, täälläks sä oot? On se Kurtsi! Mitä mun laihat silmäni näkee? Erittäin, erittäin ystävällistä, jos nyt tsiikaa mua Kurtsi. Kuule, mä oon tsekannut sua kuukauden vaikka mistä ja sä vaan luudat täällä bosessa. Oot sä mördännyt jonkun? Ei mun ketä mördännyt tietenkään, hei. Pois se minusta. Eikä painanut ketään stiletillä silleen, että ois tullut suolet pihalle. Hei, mä oon dietillä tää. Dietillä hei. Kato, mä olin himassa alasti peleeni pari mimmin kanssa, pari kiltsin kanssa, tietysti, sillain, niin kuin, meillä oli semmoista pikku kaikkea semmoista puuhailua siinä ja sit mä pidin pientä breikkiä, lähdin hakemaan ruoskaa nahkakuteita, niin toinen niistä kiltsistä sanoi, että hei, sä olet läski. Mä sanoin, että minä läski, älä tuu hei, auhaa skeidaa mulle ollenkaan. Sä oot jugolaatia, että sä oot läski ja sä tehkäs mua sormen, että sä tällä näin tuohon rinnuliin. Jumala katti, että se jäi spöijaamaan pariksi minuutista. Mä infoin, ei oo totta hei. Mä oon tullut läskis, mä oon pullukka. Se ei käy meikäläiselle hoikalle vartalolle ollenkaan, tietsä silleen. Mä päätin, että mä alan dietille. No mä panin diettiin päälle, tietsä, ja kui ollakaan, niin mä hiffaan. Yöllä mä hiffaan, kävelen jääskopelle, mä otan, siinä mulla on justi iso köntti kateenkorvaa, tietsä, ja hanemaksen pallero sille tänne. Mä tunkin sitä suolistoa tonne. No. Mä ajattelin, että ei tästä tuu, kato himasta, tietsä, niinku mitään tästä dietistä. Sit mä muistin, että mä soitan tonne Boseen, kato, sille Kojilongelle. Ja tänne näin, tietsä, se Kojilong. Mä sanoin, että on sun lyyttää, tietsä, sellii, tietsä, silleen, niinku vapaan. Sanoin, että on nyt yksi hetki, että just sähkö tuli, että tuu tänne vaan. Ja mä tunnen sen vanhalta, tietsä, kun on ollut vähän yhteisiä pisteksiä meille just. Ja no, mä tuun tänne, mä sovittiin Kojin kanssa, että mä hoidan sille kaksi hukkeen käteen. Kuhuus, se kaksi hukkeen, se on musta naurettava halpa hinta. Ja nää vanginvartijat antaa mulle vaan, tietsä, parisataa kaloria niinku päivässä. Mä oon laittunut mielettömät määrät, tietsä. Toimi helvetti hyvin. Joo, mä oon laittunut 10 kiloa. Kuukauden vajaa vissi on. Jaha, kuukausi on mennyt, te ootte vapaa. Ei se ollutkaan vajaa. Mä oon ollut kuukauden täällä jo. Hei, ei, en mä lähde mihinkään. Taukki, hei! Hei! Mä saan mielettömän hyvän idean. Hei! Mites te pääsitte korillan ohi? Mä harhautin, Clifford. Kato, mä oon TV-st, juuri se... Turpa kiinni. Täällä puhutaan vain silloin, kun kysytään. No kysy sit. No, mitä sulla asia? No kato, mulla oli semmoinen kliffaa idea, kun mä kuulin, että pääsis eduskuntaan, jos olisi niinku hyviä ideoita, niin miten niinku valtio saisi hyvin fyrkkää hei, ja säästää. No kato, sä tiedät nää vangit ja tää vankeenhoito, sehän maksaa ihan mielettömät määrät, no. Hei. Se ei ole ollenkaan kliffaa valtiolla, kun joutuu maksaa, hei. Tommonen yksi vanki maksaa vissiin 20 000 kuussa, hei. No kato, mä ajattelin sillä lailla, että tuntuu se alkoi lupaavalta. Joo. Ja niin sanoi mutsikin, kato silloin kun meikäläinen syntyi, niin sanoi, että tuntuu lupaavalta. Mutta tavallaan se oli aika fittisti sanottu mutsilta, kun meikäläinen pyrät edellä. Aika klippa juttu. Joo. No niin, asia. No kato, mulla on semmonen klippa idea, että kehitettäis semmonen niinku automaattinen vankikato, joka vahti sitten itteensä, tajut sä? Kato sillä lailla, että vapautettais nää vanginvartijat, että sanois, että joo, nyt tää on, te saatte mennä kato, ja maksettais näille vangille 5 000 kato kuussa siitä, että kun ne karjut istuu siellä kato vankilla, se ei se oo kliffaa, niin sanottais, että tässä on teille 5 000 fyrkkaa hei kuussa, niin te vaaditte vaan itte itteenne hei. Ja kato, ainoa duuni, mitä näiden vankien pitäis tehdä, niin on vahtii vaan, ettei ne itse karkaa. Mulle, että kato, jos karkaa, niin menee fyrkka, menee liksa vek, ja taas sit jos ne pysyy paikallaan, niin ne saa hyvät täpit siitä hei. Jaa. Tuntuu aika hyvät. Ja kato, valtio sai sillä hyvin fyrkkaa, vankeenhoito tulisi niin kuin ihan ilmaiset, kun tämmönen vanginvartija maksaa, niin perhana paljon, niin kato, sit vois kun nää kopit vapaattu tällä, nää karjut vapaattu nää kopit, niin vois esimerkiksi mainostaa siihen malliin, kato, että on hyviä laidutuskoppeja vuokrattavana valtiolla. Ja kato, jengi, joka niin saa pidetty diettiin himassa, niin ne tulee kato sinne koppeihin istuu, ja ei ne uskalla mitään syödä, kun se on isot karjut, romat karjut tulee siihen, sanoo, älä syö kato, eikö se ole klippaa, hei? Tällä vois säästää aika paljon, hei. Mitä luulet sä, että mä pääsisin siihen eduskuntaan. Kyllä, kyllä. Se olisi hito kliffaa, nimittäin se olisi kiva sanoa mutsille. Te saattekin ruveta hoitamaan näitä vankeenhoitoasioita. Ai. Tuntuu siltä, että Kojilong saa ottaa pitkät.